Hamilton neljäntenä, Sandler viidentenä, Clary kuudentena, Holzer seitsemäntenä, eli Marko Holzer, joka ajaa Opelin koneella. Nyt tuossa jo ensimmäinen jarrutus epäonnistui. Ja aina tuntuu jotain tapahtuvan, mutta ei se vakavampaa. Keltaiset liput liehuvat ohituskielon merkiksi tuossa tilanteessa. On numero kahdeksikko, hän on Eduardo Piscopo. Hän ajaa Mykke Motorsportin autolla aivan samoin kuin Sebastian Byymi. Tuossa nousee, oi oi, nousee aika hurjasti päälle. Tosi hurjasti nousee päälle. Ja tuo Chinti Alemain, joka tuossa jäi alle, tämä näin on tyttökuljettaja. Hän on sarjan ainoa naiskuljettaja. Chinti Alemain. Kilpailu ikävä kyllä päättyy.